sähköisen päiväkirjan ongelma sekä tietojen vääristely ja yhtä työntekijää jopa opastetaan tietojen muuttamisessa jälkikäteen. Eräs Vettaven entinen työntekijä on kertonut, että yritys oli huolissaan FDA:n mahdollisesta tarkastuksesta. Tarkastuksesta, jota ihme kyllä ei koskaan tullut, vaikka kliinisen tutkimuksen ammattilainen oli koostanut raportin havaituista jopa vakavista puutteista, joissa kokeisiin osallistuvia ihmisiä rokotettiin auloissa ilman jälkiseurannasta, haittavaikutusseurannat olivat auttamatta myöhässä, protokollan poikkeamisesta ei kirjattu tietoja, rokoteannoksia ei säilytty oikeissa lämpötiloissa, potilaskorteissa oli tieto placebo- tai rokoteannoksesta, joka vääristi sokkotestiä, sekä yrityksen paino heitä kohtaan, jotka huomattivat puutteista. Ainoa seuraamus oli Jacksonin erottaminen. Erokirjan mukaan hän ei soveltunut tehtävään. FDA vastasi Jacksonille nopeasti kiittäen häntä raportistaan, mutta jatkoa ei koskaan seurannut. 10. päivä joulukuuta 2020 Pfizerin normaalikäytännön selonteossa FDAlle ei mainittu sanallakaan Ventavian ongelmista, ja vuorokautta myöhemmin FDA hyväksyi Pfizerin rokotteen hätälaitteeksi.